Jakkara 150 markkaa, piironki 200 ja kun otetaan tämä Ido 59, onhan se vedetty, niin teidän loppuvelkanne valtiolle on 58 400 ja toivomme suoritustanne kuun loppuun mennessä. Hyvää päivänjatkoa! Hyvä Holkeri! Hyvä Sundqvist! Joo. Tilit tyhjäksi. Selvä. Joo, tässä on sellainen tilanne, että tältä tililtä on nostettavissa 0 markkaa, että täällä ei ole katetta nyt. Pahoillani. Hyvä Lassila!